Kauan sitten, kun ihmiset kokoontuivat ensimmäisiin sirkustelttoihin ympäri maailmaa, syntyi ilmiö, joka valloitti mielikuvituksen ja loi uskomattomia hetkiä. Sirkus. No Philip Astleyhan oli se, joka Englannissa aloitti tavallaan tämmöisen hevosesityksen, mihin hän sitten kokosi ympärille muita esiintyjiä. Siihen tuli clowneja, akrobaatteja. Sitähän pidetään vähän niin kuin nykyaikaisen sirkuksen tämmöisenä lähtölaukauksena. Että Philip Astley ei alun perin kutsunut sitä vielä sirkusnimellä, mutta tavallaan se konsepti oli jo sama kuin sirkuksella. Mutta pikkuhiljaa sitä alettiin sitten tekemään Englannissa muissa paikoissa ja sitten se levisi Ranskaan ja Yhdysvaltoihin. Ja se on niin kuin tämä nykyisen sirkuksen tämmöinen lähtö, mistä se on lähtenyt liikkeelle. Ja aika lailla samanlaisia juttuja edellä esitetään. Eli hevosnumerot kuuluu perinteiseen sirkukseen ja on klownit ja akrobaatit ja jonglöörit. Eli ei, hurjan paljon ei tavallaan menty, tai hurjan kauas ei ole menty siitä alkuperäisestä, mutta totta kai tänä uudenlaisia juttuja tulee niin kuin sirkukseen. Jotkut tulee jäädäkseen, jotkut jutut vähän kokeillaan ja sirkus muuttuu tietenkin ajan mukana silleen, että ja myös niin kuin esimerkiksi klownit, että klownit aikanaan saattoi esittää hyvinkin semmoisia aika brutaalejakin numeroita, että siellä läiskittiin ja lyötiin kepillä ja muuta, ja nykypäivänä, jos semmoista esitettäisiin, niin se voisi tuntua katsojista hyvin oudolta, eikä niin kuin tunnu liittyvän sirkukseen, eli ajan kanssa muuttuu niin kuin aina sen yleisön ja sen ajan mukaan, että mitä ihmiset haluaa nähdä. Pitkät juuret on noin 250 vuotta sitten alkoi niin kuin tämä sirkuksen kehitys. Tervetuloa Sirkuskouluun, paikkaan missä taikuus ja taito kohtaavat päivittäin luoden ainutlaatuisen ja inspiroivan oppimisympäristön. Täällä sinua tervehtii iloinen ja energinen ilmapiiri, jossa oppilaiden nauru kaikuu käytävillä. Jokainen nurkkaus hehkuu luovuutta ja omistautumista tähän ainutlaatuiseen taiteen muotoon. Mä oikeastaan valitsin alan vähän silleen, että mä oon tosiaan taustaa 10 vuotta tai yli 10 vuotta sirkuksesta. Ja mä kävin lukion ja sitten lukion jälkeen niin mä en ihan tiennyt, että minne menisi, mutta mä totesin, että mä haluan tehdä jotain, mistä mä oikeasti tykkään. Ja sitten mä vähän tutkiskelin mun elämää, niin sitten se oli kuitenkin se sirkus. Ja ihan oikeaan paikkaan sitä on kyllä tultu. Mä oon harrastanut sirkusta jonkun aikaa nuorempana ja se oli semmoinen niin iso intohimo. Sitten se tavallaan harrastuksesta tuli semmoinen iso osa identiteettiä. Jotenkin sirkus tuntui luonnolliselta jatkumalta niin opiskella ammatiksi. Mulla ei ole ikinä ollut näin hyvä olla kuin mitä täällä koulussa on. Et meillä on aivan mahtava luokka ja tuntuu, että kaikki on ihan parhaita kavereita. Ja opettajat on myös siis aivan mahtavia. Tää on vaan tosi ihana ympäristö kaikilla tavoin. No se on oikeastaan se kaikista mukavin puoli täällä, kun sit saa tehdä töitä semmoisten ihmisten kanssa, jotka oikeasti haluaa tehdä sitä duunia, mitä ne on tullut tänne opiskelemaan. Se on mulla ehdottomasti se, minkä takia mä nautin olla eniten täällä. Sirkuksessa on mun mielestä parasta just se, että siinä on tietty sellainen atleettisuus myös mukana, että se on taiteellista ilmaisua, mutta siinä on myös tosi vahvasti se niin kuin taitopohja. Et jos vertaa vaikka voimistelua, joka on niin kuin puhtaasti sellaista suorittamista, niin sitten tässä on paljon muutakin kuin se tekninen suoritus. Sirkuksessa ehkä silleen iso etu on se, että kun on niin monipuolinen tavallaan kenttä, erilaisia välineitä ja lajeja ja kaikkea silleen, että pystyy tosi eri tavalla myös kehollisesti ja välineiden avulla ilmaisemaan. Taiteilijana tämä koulu on auttanut minua tosi paljon, varsinkin toisena vuotena, kun on tehty tosi paljon demoja ja sellaista omaa taiteellista työtä, niin on huomannut tosi paljon kehitystä. Ja itse on myös kehittynyt silleen, että huomaa justiin omaa itsevarmuuttaan, että se kasvaa ja myös luo sellaista positiivista ilmapiiriä ympärilleen sillä, että myös muut huomaa sen. Opiskelijakavereiden tuella on se merkitys, että ei tunnu siltä, että on yksin, vaikka tekisi yksin lavalla. Ja aina saa pyytää apua ja just vaikka, jos ei saa jotain itse niin kuin rikattua eli kasattua tänne, niin sitten pyytää apua siihen. Tai jos
vaikka nyt meillä on tulossa akrotestit, niin niissä saa pyytää kaverin apua, jos ei uskalla tehdä jotain liikettä ilman kaveria. Ja ainakin jos on vaikka silleen itsellä huono päivä, niin sitten sieltä tulee heti silleen tosi paljon sitä tsemppiä ja sitten saa niinku uutta energiaa. Ja taidealat on tosi useasti vähän semmoisia kilpailupainotteisia, että ihmiset hakee samoihin kouluihin ja tekee samoja lajeja ja tälleen. Niin sitten mun mielestä tuella on hirveän iso merkitys, että siitä ei tule nimenomaan sellaista kilpailua. Ja tää on oma koti, toinen semmoinen, että heti kun tänne astuu sisään, niin kukaan ei tuomitse, sä voit olla ihan oma itsesi. Pääsee tekemään tosi paljon erilaisia asioita. Et ei ole vaan niinku tietty jotain yhtään, joka päivä on vähän erilainen. Kaikki ihmiset on tosi samanhenkisiä ja avoimia. Ja outoja. Mä saan ainakin luokalta tosi paljon sellaisia niin kuin uusia juttuja ja sellaisia ehdotuksia, että kehittyy itse tosi paljon siinä, että jos sä tekisitkin näin, niin saa sellaisia, että kiitos teille siitä. Et me ollaan vaan niin kaikki samanhenkisiä. Meidät on nimetty draamaluokaksi, niin me ollaan kaikki tosi dramaattisia ja isoja meidän tunteissamme ja se on vaan parasta, koska niin kuin, itse ainakin kaipaa sellaista ympäristöä. Täällä ollaan aamusta iltaan samojen kavereiden kanssa joka päivä, että yksinäistä ei ole. Toki sitä omaa tilaa saa aina kun haluaa sen, kun lähtee kotiin, mutta aika usein täällä ollaan aika pitkään ja kivaa on. Omanlainen perhe tästä muodostuu aika nopeasti. Täällä ollaan niin tiiviisti ja lähellä koko ajan. Että tärkeintä on, että pääsee tämän niin kuin sirkuksen ja oman lajin parissa olemaan, niin se on niin kuin se tärkeä asia. Olisi tosi siistiä, että pystyy joku oma ryhmä tai joku oma porukka silleen, jonka kanssa pystyisi raivaamaan vähän niin kuin taas lisää mahdollisuuksia sirkuskentälle. Kun ennen vanhaa tultiin perheiden kautta, että sä oot synnyt sirkusperheeseen ja sitten sä hyppäät siihen mukaan. Ja sitten on tullut koulutukset. Tietysti siitä jo osa karkas mukaan, mutta se piti olla se palo. Mutta nyt tavallaan sä pääset paljon helpommin mukaan siihen, kun pääset koulutuksen kautta. Mutta silti se vaatii sen palon, koska se ammatti on tosi raskas. Jos ajatellaan, että sä saat 3 vuotta tai 6 vuotta siihen, että sä voit vaan keskittyä ittees ja ittees kehittämiseen, niin sehän on tosi hyvä. Silloin se antaa sulle aika ison etulyöntiaseman koulun jälkeen. Et joo, tarvii, mutta taas toisaalta ei välttämättä. Jos sä pystyt menee ilman, niin sitten se on hyvä. Mutta monille se on tehnyt tosi hyvä. Seuraavaksi sukellamme syvemmälle sirkusalan maailmaan matkustaessamme Lappeen rantaan, missä tapaamme pariskunnan, jotka ovat muuttaneet unelmansa todellisuudekseen sirkusalan yrittäjinä. Well, I started overall this kind of performing arts thing when I was 14. I joined the Fire group, and then we traveled to Europe to festivals, and then I saw some circus. I started to Google about circus schools, and I went to Finland, and I got in. So we've been working a bit over 4 years now. Yeah, we created the company in the last year of school. My main circus discipline, which I graduated with, is Chinese pole, but we do a lot of things together with casters, of course. So we do paracrobatics, acrobatics, then I also do bounce juggling. Yeah, paracrobatics together, so I'm the bass, she's the flyer, but also we changed that she's the bass, so she lifts me, which is very nice for me to fly. And then I do dance acrobatics and clowning. My upcoming solo is mostly about comedy and clowning, which I'm trying to now push further. So social media for circus, for us, is now an aim. We try to push our social media to advertise our company and our shows. But I don't know. For me, I'm not really a social media person. I cannot get to the rhythm of putting stories and stuff in the everyday stuff into my account. So it's a bit difficult. So in that way, it's obstacle for me. Not really show the creativity through the Instagram of circus. Or it's harder that you need more work. Yes. It's different kind of work than performing on stage. So for circus artists, I think it's a bit harmful. But for audience who just comes to see the show, the live show still is way more effective than
video. When we send our trailer or our full show in video, it's nothing same as live show. So in that way, I believe that it doesn't destroy audiences' expectations. I feel like it's been already before too, that everything has been seen before and that everywhere in the world there are people doing circus, everything. Yeah, that you are not unique in some way. In a way. Even though also I think that has developed a lot, like nowadays there is Circus Film Festival even happening and it's becoming way bigger thing also that circus is more seen on film, which hasn't been before so much. Of course, it's kind of another field which comes into the circus. And I think in the beginning it was that we decided to make a company, so let's make Instagram account and put our company name and logo, and so then it's like, okay, we are real now. So maybe it's a way to prove yourself that you are doing something. In these days. Yes. But I would see it definitely as an opportunity. Yeah. Okei, ei ole valmiita työpaikkoja näille, jotka valmistuu, mutta meillä on mahdollisuus luoda sitä, koska on paljon tilausta mun mielestä sirkukselle, mutta se tarkoittaa sitä, että niiden pitää itse tehdä se duuni. Kenttä on tosi pieni ja tekijöitä on kuitenkin aika paljon. Ja sitten se, että pitää tosi paljon itse olla valmis näkemään niin kuin vaivaa ja tehdä niitä töitä tavallaan itselleen. Ja ehkä se on aika iso semmoinen haaste. Sirkus Finlandia on Suomen johtava ja perinteikäs sirkus, jonka tarina ja merkitys sirkustaiteen kentällä ovat ainutlaatuisia. Sirkus Finlandia ei ole vain sirkus, se on yhteisö ja perhe, joka jakaa rakkauden ja kunnioituksen tätä ikiaikaista taiteen muotoa kohtaan. We were born in this life. Yes. We're from my mother's side, we are 9th generation circus artists. It's not a job. It's home, and you're living in your home and you're working in your home, and it's like a small village kind of. Everyone has their own home, but it's a small village and it's just home. Circus is home, and you show up for the show, you finish, and it's very hard to explain when you don't live that life. Ja mä tulin tänne Sirkus Finlandiaan 25 vuotta sitten ja tarkoitus oli olla täällä yksi kesätöissä, mutta sitten se on venynyt se aika ja täällä on sitten jatkunut työt ja nyt viimeiset 8 vuotta on sitten ollut tässä juontajana tässä Sirkus Finlandian näytöksessä. I think it's more like when the people come and watch the circus, they forget, their troubles, and they're just living the moment that they are in like when they come and see us. They enjoy the magic, the smell of popcorn and candy floss, maybe even bring them back to some memories from childhood. Vanhemmatko he tuo lapsia sirkukseen ja isovanhemmatko tuo lapsia sirkukseen, niin he haluaa varmaan, että he kokee sen saman jutun, mitä he on itse lapsena kokenut. Ja se on varmaan se yksi syy, minkä takia sirkus ei aivan valtavan paljon voi muuttua, että tietyt asiat on hyvät, sieltä löytyy. Ja mä luulen, että se on semmoinen turvallisuuden tunne ja tämmöinen jatkumo, että tavallaan se, mitä on lapsena nähty, niin koetaan sitten aikuisena uudelleen ja vanhana jälleen, ja se on perinne. Ja 2 rengasta on kiinni toisissaan. Ja tässä tempussa on vielä hieno semmoinen finaali. Mä näyttää sen tälle puolelle. Ja kaikki näkee. I think people forget actually that circus is for all ages. Quite a lot of people think that it's just, for the young generation with the clowns and everything, but it's for all ages. There's always a show put on for every age, and so adults can also enjoy, and the small kids and the teenagers, and it's made for the whole family. Yeah. Even though that now everything is so modern, they have forgotten about things that we do in the circus. So yes and no, as in the fact of there is things that they probably see on Instagram and Facebook all the time, but then there's also things that are from way back that they have nowhere to see. I think it's a very modern but also old-fashioned way of entertaining people.
the fact that you have to act quick, work under pressure, sometimes even learning different cultures, being able to see things that other people don't see in their everyday life. Whereas we are so lucky to be able to travel everywhere every day to another city and meet new people and learn new skills. Or I just think that our life is very educational in a free way, basically. Like we learn it because it's an option. It's in front of us. We get to learn new skills. And have a house and have a residency space for circus where you could invite emerging artists to come and create and find their own way to work in circus field as we are doing now. And all the friend artists. And all the friends artists, of course. Mulla on paljon unelmia. Ehkä just se kansainvälisyys on semmoinen, että kiinnostaisi myös päästä johonkin maailmalle. Siellä on isojakin juttuja, mitä voisi olla kiva tehdä. Isoille lavoille, missä mahdollisimman moni näkisi mut. Ja että pääsisi mahdollisimman monelle ihmiselle esiintymään. The biggest dream is to continue this as long as possible, like keep it sustainable in all the aspects. We just create what we enjoy to perform. So this is a dream to continue that, hopefully for another 30, 40 years. I believe that circus will always be bright and colorful and full of laughter. Ja näin sirkuksen maailma jatkaa kiehtomistaan. Se on ikuisesti täynnä tarinoita, taikuutta ja rohkeutta, jotka elävät esiintyjissä ja katsojissa vielä pitkään esityksen jälkeen. Sillä sirkus ei ole vain esityksiä ja temppuja. Se on intohimoa ja unelmia, jotka jatkavat inspiroimistaan sukupolvelta toiselle. Muistakaa pitää sirkus sydämessänne, kunnes taas ensi kerran tapaa. Siihen asti, kiitos ja näkemiin!